Я приветствую вас Словом Божьим. Kiitämme Jumalaa siitä, että olemme saaneet tulla tervehtimään teitä Jumalan sanalla. Мы благодарим Бога, что можем приветствовать вас Словом Божьим. Haluan kertoa sinulle salaisuuden. Хочу рассказать тебе тайну. Jeesus rakastaa sinua. Иисус любит тебя. Oletko koskaan kuullut tämän sanan? Мы когда-нибудь слышали это слово? Tänään se on totta. Sinun kohdallasi, kun haluat avata sydämesi hänelle, joka jätti taivaan loiston ja kirkkauden ja tuli alas maailmaan etsimään ja pelastamaan sitä, joka kadonnut on. Kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta saavat armahduksen ja anteeksi antamuksen. Siitä ei tarvitse maksaa mitään. Kiitän Jumalaa, olen saanut olla 40 vuotta uskossa. Enkä kadu yhtään päivää. Ainoa mitä kadun, etten aiemmin antanut elämääni Jumalalle. Meillä on Suomessa paljon nuoria kaaleita. Nuoria miehiä. Nuoria naisia. Jotka ovat antaneet elämänsä Jeesukselle. Ja tänään, ystävät, putoaa Jumalan sanan siemen. Sinun sisimpääsi. Ja sinä annat elämäsi Jeesukselle. Если ты свою жизнь веришь Иисусу, ты будешь его свидетелем, который сидит на престоле. Знаете, Иисус оставил славу неба, пришел на землю. Он пришел тебя взыскать, который не знаешь Иисуса. Jumalan leipä. On se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. Hänessä on elämä, todellinen elämä. Maailman ruhtinas on tullut tuhoamaan ja tappamaan. Sen tarkoitus on tappaa sinun elämäsi ja viedä ihminen helvettiin. Jeesus antoi elämänsä ja hän lunasti kaikki ihmiset ja kaikille, jotka ottivat hänet vastaan ja ottavat hänet vastaan. Hän antoi ja hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. Дает силу стать детем Божьим. Niille, jotka uskovat hänen nimensä. Которые веруют его имя. Tiedätkö, ystäväni? Знаешь, друг? Usko tulee kuulemisesta. Вера приходит от слышания. Kun kuulet Jumalan sanan. Когда слышишь Слово Божье. Se alkaa synnyttää uskoa sinussa. Это начинает рождать веру в тебе. Ja kun Jumalan sanan siemen. И который Слово Божье siemen. On pudonnut sydämeesi. Падает твое сердце. Tämä sana это слово jää puhuttelemaan sinua. Начнет говорить тебе. Mutta me haluamme lyhyesti tässä rukoilla sinun puolestasi. Мы хотим коротко помолиться о тебе. Siunata sinua. Благословить тебя. Jeesuksen nimessä. Во имя Иисуса. Että uuden elämän toivo надежду, alkaisi sinun elämässäsi loistaa. Начал бы светить твоей жизни. Ja saisit elää rikkaamman elämän. Если бы мог жить богатой жизнью. Hän on rikas antaja. Он богатый даятель. Kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Каждому, кто призывает имя его. Nyt minä toivoisin, että te kaikki tulisitte minua lähemmäksi. Я желаю, чтобы все подошли ко мне поближе. Tulkaa tänne. Подойдите ко мне поближе.